like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody. Eli oikeastaan tässä nyt on tapahtunut toi PV:n omistajan pahin painajainen, eli mopo on jäänyt tänne 28 asteen pakkaseen niin yli 15 tunniksi. Ja kyseessä on ihan täysin vakio PV ja vanhalla tekniikalla, eli Mikunin 12 millinen ja 57,5 on pääsuutin, eli ihan täysin kesäsäädöissä. Ja jo lähtökohtaisesti niin tällainen PV on aika helvetin huono käynnistyyn pakkasessa, varsinkin vakiona. Mutta tsekataan ihan piruttaa, että mitä toi näyttää. Okei, -29,1. Eli vehi on kyllä aivan umpijäässä. 29,2. Mites liikkuuko kiksi kuinka? Yllättävän hyvin. Palautuukin vielä. Eli tuolla vaihteistossa niin ihan noin 10V40 taitaa olla motulin öljyt. Mut katsotaan seuraavaksi, että saadaanko tää vehje jollain tulille. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons. No niin, nyt on tehty aamujumppaa PV:n kanssa ja eihän se mihinkään käyntiin lähtenyt. Okei, jos olisi jaksanut polkea pidempään, niin olisi se nyt tietysti voinut saada käyntiin. On näitä joskus poljettu aika helvetin kauan ja kyllä niistä lopulta on monesti lähtenytkin. Mutta se nyt oikeastaan ei ole ihan pelkästään tämän videon pointti, vaan se, että mitäs vaihtoehtoja meillä nyt sitten oikein tässä on. Tietysti talli olisi kaikista paras ratkaisu. Imuilmanottoa voisi tukkia vaikka hanskalla. Sitä kautta niin saadaan vähän rikastettua seosta. Sekin toimii monesti tässä PV:ssä varsinkin aika hyvin. Mutta joskus 80-90-luvulla niin eli semmoinen pieni legenda, että kun laittaa tuohon vähäksi aikaa lohkon kylkeen tai mihin se nyt sitten mahtaa saadakaan, niin silitysraudan kiinni, niin sillä pitäisi niin kuin lähteä. Eli testataanpa nyt sitten tätä myyttiä, että pitääkö paikkansa vai ei. Ja okei, joku nyt saattaa ajatella, että sitähän poljettiin tässä jo hetki, että se on varmaan vähän lämmennyt, niin lähtee helposti, niin tehdään nyt vielä niin, että kun on luvattu koko päiväksi tämmöistä yhtä kovaa pakkasta, niin antaa sen olla tuossa vaikka nyt pari tuntia jäähtymässä vielä ja sen jälkeen sitten lyödään siihen vähäksi aikaa toi silitysrauta kiinni ja katsotaan, että rupeeko PV heräilee. Siinä se on, pelastaja. Käytiin vähän lainaamassa tuota lakanapyykin sijasta tämmöstä 1400 wattista roventaa. Kuka tällä homma saadaan toimia. No niin, eli. Tietysti se olisi niinku hyvä saada tonne alas lohkoihin, mutta täällä nyt tulee oikeastaan sitten jo heti ensimmäinen ongelma, eli noin runkoputket tuolla. Tuolla mä en tiedä kuinka näkyy, mutta tosiaan noin runkoputket estää nyt sen, että tätä ei tonne alle saada. Joten mä nyt ajattelin kokeilla ihan tämmöstä, että lämmitetään nyt sitten vaikka tätä sylinteriä. Kyllähän se lämpö siitäkin pikkuhiljaa leviää. Ja samalla varmaan toi kaasarikin vähän lämpenee. Tokihan tonne jonkun adapterin voisi keksiä tonne alle. Se lämpö leviää sitten taas niin kuin alhaalta ylöspäin niin poispäin, mutta kyllä se nyt varmaan tostakin menee, kun laitetaan tuohon
sylkkää vasten, eli jotenkin noin. Näkyy oleva roventan johto jo aika koppura. Eli vedetään siihen sitten ihan vaan vähän liinoja. No niin, nyt on saatu rauta kiinni. Näyttää ihan niinku vittu viritetyltä vehkeeltä ton raudan kanssa. Sääsin ton termarin nyt tonne ykköselle ja se oli muistaakseni joku 95 astetta toi ykkönen ja kakkonen oli joku 130 ja oliko kolmonen joku 170. Katsotaan nyt ihan ensin sillä, että miten toi lähtee lämpenee. Toi johto tosiaan on ihan koppura. Täytyy laittaa se vielä kiinni, mutta aika patentti, jos en itse sano. Ja oikeesti jos tää nyt niinku täällä lähtee pelille, niin mä voin melkein niinku itteni saman tien lyödä vaikka sitten Ranskan markiisiksi, mutta onhan se hauska kokeilla tämmöstäkin vanhaa legendaa. Joo, eipä muuta. Heitetään seuraavaksi toi jäätynyt roikka kiinni tuohon toiseen. Katsotaan, että meneekö saman tien sulakkeet talosta vai ei. Ainakin lähti lämmittää. Olkoon siinä nyt jonkun hyvän tovin ja käydään välillä vähän katsomassa, tai mä käyn katsomassa, että ei rupea savu mistään nousee. Ja sen jälkeen sitten testataan, että saadaanko tätä laitosta käyntiin. Jees, eli nyt se on siinä noin 30 minuuttia ollut. Mä kävin tosta välillä laittamassa siihen toisen liinan, että sain ton paremmin painantaa sylinterin alaosa. Katsotaan vähän, että mitä lämpöjä toi nyt näyttää. 11,5 astetta olisi niin kuin toi kannen tää puoli. Tietysti takaa enemmän 20. Itse sylinteri, no ei tossa pysty sanoa. Tuossa niin kuin 0, 2 astetta. Tuo on vielä alhaalla pakkasta -3,5. Tiedän näkyykö. Noin. Toinen puoli -0,8. Aika paljon näyttää kuitenkin lämpenevän, mutta tosiaan kävi laittamassa tuon toisen liinan tuohon, niin sain tuon vähän paremmin. Ja sitten huomasin semmoisen, että toi ykkösteho ei kyllä mihinkään riitä tuossa raudassa näillä kereillä, niin kävin nostamassa tuon tehon ensin 2 ja sitten niin vielä tuohon 3. Itse asiassa pikkasen maalikin haisee tässä näin. Mutta mä puran nämä patentit tästä nyt pois ja katsotaan sen jälkeen, että joko lähtee käyntiin vai ei.
pitää laittaa taas toi parempi mikrofoni kiinni, niin jotain kuuluukin. Sehän lähti perkele käyntiin. Eikä se tarvinnut hirveän kauan polkea. Nyt näyttää jo siltä, että ryyppy on liikaa. Ja tosiaan ihan kesäsäädöistä tää peli kyllä, että ei oo talvella ajeltu kuin tämmönen harrastepeli. Näyttää pelaa. Eli jos ette mitään muuta keksin, niin lyökää sitten vaikka silitysrauta sinne kiinni, kun ette kerro vaan naisväelle mitään, että ootte tämmöstä lainannut. Karuun kuntoon se kyllä näköjään tuli. Mutta mä heitän tän PV nyt tonne talliin. Sieltä paikka talvella on ja ei viitti klassikoita rikkoo ja ne ei sen jälkeen lämmittelee. Tällä kertaa tämmöstä. Pistä yläpeukkoa jos tykkäsit. Moro!